Hyvä yleisö, tervetuloa SDP:n presidenttiehdokkaiden vaalikeskustelutilaisuuteen. Tilaisuuden järjestää Demokraattilehti ja minä olen lehden toimituspäällikkö Heikki Sihto. Paikalla ovat puolueen ehdokkaat. Vasemmalta Marit Vetranta, keskellä Tuula Haatainen ja täällä anteeksi, meni väärinpäin tämä suunta, mutta varmaan ymmärrätte ja tunnette ihmiset, Sirpo Paatero. Tilaisuuden juontaa Unto Hämäläinen, pitkän uran Helsingin Sanomista tehnyt politiikan toimittaja. Ja jos häntä ette paremmin tunne, niin Hämäläinen ehkä on Suomen tunnetuimpia politiikan toimittajia. Tilaisuutta voi seurata suorana myös verkosta demokraatti.fi-sivuilta. Ja verkon äärellä on myös puolueen ylijohto tällä hetkellä Lappeenrannassa, missä on SDP:n toiminnanjohtajien kesäpäivä. Lopussa on aikaa muutamalle yleisökysymykselle. Ja jos haluatte kysyä jotain ehdokkailta, niin ottakaa mielen loppuun saakka. Ja tämä virallinen, seuraavat viralliset keskustelutilaisuudet ovat sitten Rovaniemellä 7.8. ja Tampereella 15.8. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Ilmeisesti mikrofoni toimii. Se on ensimmäinen asia, joka pitää tarkistaa. Tervetuloa minunkin puolestani. Ja mukava nähdä, että täällä paikalla on näin paljon väkeä. Ja erityisen mukavaahan on myös se iloinen asia, että paikalla on arvoisia median edustajia näin paljon. Heidän kauttaan muutkin voivat seurata meidän keskustelua ja terveisiä sinne Lappeenrantaan. Antti Rinteelle, Antto Rönholmille ja kumppaneille, jotka siellä jännittävät. Ja miten tämä tilaisuus sujuu, voi luovuttaa, että kyllä se tulee sujumaan ihan hyvin ilman heidänkin läsnäoloaan. Lähdetään liikkeelle. Meillä on aikaa runsas tunti keskusteluun. Ja meillä on tässä kolme tähteä tässä tilaisuudessa ja muita tähtiä tähän tilaisuuteen ei sitten mahdukaan tällä kertaa. Eli Marit Vetranta, Tuula Haatainen, Sirpa Paatero. Lupautuvat ehdolle ennen kesälomia ja he nyt lomat on pidetty, joten on kohteliasta kysyä aluksi, että miten te olette viettäneet kesää ja valmistautuneet tähän esivaalikoitokseen. Marit, minkä kirjan sinä olet viimeksi lukenut tämän kesän aikana? Kiitos, kiitos kovasti ja hei, että minun puolesta meillä on ollut hieno kesä, oltiin tuolla erilaiset joukkoja toimittajana tässä heinäkuun puolesta välissä ja oltu lomakkaasta ja sosiaalisesta mediasta ollaan voitu toisiamme tsempata ja seurata, mitä itse kukin tekee. Ja itse olen viimeksi lukenut Matti Vanhasen ulkopolitiikka. Kirjan luin sen takia, että satuin törmäämään aivan sattumalta Matti Vanhaseen Autti Könkään luontopolulla Rovaniemen ulkopuolella ja siitä vähän innostuneena niin otin sen lukemistoon. No, minkälainen lukuelämä se oli? No, ei millään pahalla, mutta aika kevyt kirja se oli, että se lukemiseen ei kovin pitkään mennyt, mutta tuli paluettu. Entäs Tuula? Mä olen viettänyt kesäni tuolla Saimaan vesistön äärellä. Me miehen kanssa, Janen kanssa hankittiin semmoinen kahden meluttava kanootti, kajakki itse asiassa. Ja sillä on nyt sitten meluttu. Vielä ollaan myös sen melunan jälkeen yhdessä. Siellä on upeita vesireittejä, sillä pääsee hyvin menemään sellaisia matalia jokiosuuksia. Levättyy ja sitten olen lueskellut minäkin. Ja jos kysyt, mikä kirja. Kyllä. Mä otin sitten vähän raskaampaa luettavaa. Mä oon lukenut Meilanderin Mannerheim-kirjaa. Mä oon poliittista historiaa opiskellut ja se on kiva aina sitten katsella vähän, että mitä eri historiavaiheista keskeiset henkilöt ovat tehneet. Tämä Meilanderin kirja on muuten hyvä siinä mielessä, että Mannerheimista on kirjoitettu kauheasti niin kuin sillä tavalla, että se on niin kuin kuvattu ikään kuin olisi tiedetty, mikä se tulevaisuus on, mutta hän on aika rehellinen siinä ja kuvaa sitä, että mitä Mannerheim ajatteli, millaista vastustusta hän myös kohtasi. Hän on pidetty aika sankarina ja varmaan hän sitä olikin, mutta hän kohtasi siinä alussa varsinkin jääkäriliikkeeltä vastustusta, koska hän oli Venäjän korkealtainen upseeri, joka sitten ensimmäisen maailmansodan myrskyssä sitten tuli Suomeen ja me tiedämme täällä tietenkin tämän loppuperinnan. Selvä. Kiitos.
Entäs Virpa? Että 6. päivä heinäkuulta oli viimeinen valiokunnan kokous ja sen jälkeen on siirtynyt Kotkaan ja Helsingistä olen mennyt monta kertaa ohi milloin valkeutukselle ja milloin Poriin ja muualle, mutta täällä en ole ollut ennenkään. Olen ollut pääasiassa ihan Kotkasta ja viettänyt osan ihan saaristossa niin, että useita päiviä ja öitä selvästi ihan yksin. Saaressa, jossa ei ole ketään muuta, ainoastaan soutuvene. Naapurisaaressa yhtenä iltana näin naapurisaaressa yhden veneen. Eli sellaisissa ihan täysin eristyksissä ollut joitakin päiviä, joka on oikeasti ollut aika hyvä kokemus. Ja siellä on ollut myöskin aikaa lukea ja ehkä viimeisin kirja, minkä luin, oli Leijuva poika. Tarina erilaisuudesta ja erilaisuudesta tietämisestä. Mä en tiedä, mitä tälle mikrofonille voidaan tehdä. Mutta se oli erittäin mun mielestä avartava ja tällä hetkellä mulla on meneillään toi Tyrön kunkku, joka on taas aika mielenkiintoinen, että jospa Suomessa olisi ollut kuningas, niin mitäpä sitten tapahtui, niin joka on tämmöinen mielikuvitustarina. Joo, no kaikki nämä teidän kirjanne, lukemanne kirjat, nehän tavallaan liittyy hyvinkin tähän meidän päiväaiheeseen tavalla tai toisella. Alkukesästä ja keväällä näytti siltä hetken, että SDP:lle ei löydy ehdokasta ollenkaan näihin presidentinvaaleihin ja nyt teitä on sitten 3. Tuula, mikä oli perimmäinen syy, joka sai sinut lähtemään liikkeen ehdokkaaksi? Perimmäinen syy oli se, että kun oli tilanne, että SDP:llä ei ole ehdokasta, niin mä oon sitä mieltä, että Suomessa suurella keskeisellä poliittisesti vaikuttaneella liikkeellä, sosiaalidemokraattisella liikkeellä, täytyy olla oma presidenttiehdokas. Ja tämän sanoin silloin julkisuuteen, kun tämä keskustelu alkoi. Sitten alkoi tulla kyselyä, että lähtisinkö ehdokkaaksi. En ensin siihen suhtautunut kovin vakavasti, mutta sitten kyselyjä tuli enemmän ja sitten päätin tämmöisellä pohja-akan sitkeydellä, että kyllä, kun kerran halutaan ja pyydetään, niin mä lähden ja olen käytettävissä. Ja mä näen, että tämän päivän tilanne Suomessa ja maailmassa on sellainen, että tämä huutaa sosiaalidemokratian vastausta. Meidän pitää itse puolueessa niitä tiivistää mielipiteitä, mutta myös koko suomalaisessa yhteiskunnassa minusta on menossa vaihe, jossa tarvitaan sen palauttamista, että mistä tämä demokratia itse asiassa syntyy. Se syntyy siitä, että on vaalit, vaaleja käydään vapaassa maassa ja vaaleja ei synny, jos ei ole ehdokkaita. Ja sitten myös presidentti Niinistö on ollut nyt 6 vuotta näyttänyt, mitä hän on tehnyt, ollut aika vaisu. Ja minä haluan antaa tällä panoksellani myös sen, että tuleva 6 vuotta on erittäin keskeiset vuodet Suomelle ja maailmalle ja niille kysymyksille, joita pitää ratkoa. Ja Suomen tehtävänä on olla läsnä voimakkaammin globaalien asioiden ratkaisijana, ratkaisujen etsijänä ja näiden esiinnostajana. Ja siinä mä peräänkuulutan sitä, että erityisesti YK-foorumina on nyt ollut Suomen keskeisen poliittisen johdon niin kuin hyvin alhaisella tasolla niin kuin näyttänyt. Ja tätä perinnettä, mitä meidän aiemmat presidentit, niin Ahtisaari kuin Halonen, ovat tällä foorumilla tehneet, niin minä haluan olla nostamassa sitä keskiöön, samoin Euroopan unionia. Eli meidän pitää olla vahvasti mukana, meillä on osaamista, meihin luotetaan, ja Suomi voi olla sillanrakentaja monissa asioissa, ja se luo sitä turvallisuutta lähialueelle ja myös toivon mukaan maailmaan. Kiitos. Asia vaatii vaihtoehtoja. On aivan selvää, että Suomi on länsimainen demokratia ja pidän todella tärkeää, että meillä vähintään 6 vuoden välein käydään kunnollinen ulkopoliittinen ja turvallisuuspoliittinen keskustelu, myös arvopoliittinen keskustelu. Jos katsomme, mitä on tapahtunut sen 6 vuoden aikana, kun meillä edellisen kerran on Suomessa käyty presidentinvaalit, niin kovin moni asia on toinen. Katsotaan vain tilannetta Yhdysvalloissa, Venäjän tilannetta. Tilanne myös Venäjällä on muuttunut merkittävästi, Ukrainan kriisi.
60 miljoonaa ihmistä pakenee maailmassa hätää, sortoa, nälkää. Ilmastonmuutos haastaa koko maailman ja myös terrorismissa olemme nähneet aivan uudenlaisia ilmiöitä, joista mitään maailmankolkka ei enää ole jäänyt ulkopuolelle. Mulla on ollut tilaisuus viimeisen 15 vuoden aikana erityisesti monissa pohjoismaisissa tehtävissä verkottua ja nähdä se tosiseikka, että ne yhteiskunnat, joissa on määrätietoisen yhteiskuntapolitiikan avulla otettu koko väestö mukaan, missä on edistetty ihmisten yhdenvertaisuutta, tasa-arvoa, eli juuri Pohjoismaat, niin johtavat lähes kaikkia kansainvälisiä mittauksia, missä mitataan onnistuneita yhteiskuntia. Ja sitten kun toisaalta katsomme, että missä näitä maailman kriisejä tällä hetkellä on ja missä tätä epävakautta on, niin ne ovat juuri yhteiskuntia, joissa on kaikkein vähiten tasa-arvoa, joissa monesti naisten ja tyttöjen asema on erittäin heikko. Ja ajattelen näin, että meillä on hyvinvoivana Pohjoismaana paitsi osaamista, niin myös vastuu ja myös suomalaisten kannalta tärkeää. Suomalaistenkin turvallisuus lopun kaikkiaan ratkeaa sillä, että miten onnistumme yhdessä muiden maiden kanssa ratkaisemaan kansainvälisiä kriisejä ja luomaan vakautta niihin hauraisiin yhteiskuntiin. Ja tässä keskustelussa haluan mielellään olla mukana ja koen, että Suomi ja muut Pohjoismaat voivat tehdä tässä paljon hyvää. Kiitos. Sirpa. Tässä kysymys siitä, että kukaan ilmoittautunut ehdokkaaksi on sillä vähän haaste, koska meitä ei olisi täällä, ei ole meidän puolueen osasto. Meidän jäsendemokraatia olisi toiminut niin, että he on asettanut meitä ehdokkaaksi. Tietysti se vaatii myöskin sen, ettei kieltäydy, mutta mun mielestä se on arvokasta, että meillä on tämä oikeasti tämä jäsendemokratia. Ensin puolueen osasto tekee esitykset, sitten kun esityksiä on riittävästi, niin sen jälkeen katsotaan, että jos on nyt 3, mikä on hienoa, niin sen jälkeen jäsenet sitten päättää, kuka meistä 3. Ja sen takia me ollaan täällä tänään oikeasti. Ja sen takia mä oon itsekin tässä. Ja se, mikä takia sitten sanoin silloin aikana, että kyllä nimeni saa käyttää, oli niin, että kun on kerran sanonut itse, että sosiaalidemokraatit tarvitsee oman ehdokkaan, niin sitten tulee se kysymys, että kuka ja ketkä ne ovat tähän jäsenmaaliin. Ja siinä kohtaa sitten varmaan aika moni meidän lisäksi joutui sitä miettimään, että olisinko minä semmoinen, joka voisi olla tässä kohtaa. Ja äsken tuossa taisin mainitakin, että kun mun mielestä mulla on pieni kokemus ulkoministeriöstä, sieltä kehitysministerin pätkältä, ja silloin jo totesin, että ei tämä ulkopolitiikka ole mitään rakettitiedettä. Se ei vaadi mitään, niin kuin, se vaatii kokemusta ja osaamista ja rohkeutta, niin kuin politiikka yleisesti. Mutta ei se ole mitenkään semmoinen, joka on vain jollekin arvoille valituille. Kyllä ulkopolitiikkaa pitää jo pystyä puhumaan meistä kaikki eduskunnasta kansanedustajana olevat eri näkökulmilta. Ja tässä kohtaa ehkä tämä turvallisuusnäkökulma, koska saanut yhä edelleen istua siellä puolustusvaliokunnassa, tulee varmaan mulla luontevasti niin, että se on se asia, mistä voi. Ehkä tässä oli joku kysymys myöskin siihen Niinisen haastamiseen. Voisi ajatella, että meidän turvallisuushan ei liity pelkästään puolustukseen, vaan se liittyy siihen arjen kokemukseen niin Suomessa kuin kaikissa muissakin maissa. Ja se on se, mitä mun mielestä sosiaalidemokraatit on edustanut aina. Ja kun kuuntelee tuolta kansainvälisiltä kentiltä meidän 30 vuoden historiaa meidän edellisistä sosiaalidemokraattisista presidenteistä, niin kyllä se näkemys siitä, että ihmisten arki on turvallista. Ihmisten arkista yhteiskunnista pidetään huolta. Sen lisäksi huolehditaan tietysti terrorismivastaisesta toiminnasta tai sotilaallisesta maanpuolustuksesta. Ja tämä on mun mielestä semmoinen, mistä pitää uskaltaa ja pystyä puhumaan tällä hetkellä enemmän. Kiitos. Silpa, kun sä tulet tämän Helsinkiin sieltä Kaakon kulmalta, niin jatketaan Venäjästä, missä Venäjä sillä kaupunkulmalla on enemmän läsnä kuin täällä muualla Suomessa. Millainen naapuri Venäjä oikeastaan sinun mielestäsi on? Jos aloittaa sitä kaupunkulman näkökulmasta, niin se on semmoinen hyvin käytännönläheistä yhteistyötä tekevä kauppakumppani, jonka kanssa tehdään yhteistyötä kaupan osalta, meidän viennin
osalta, sitten tehdään yhteistyötä meidän kulttuurin osalta, Reippi-instituutin kuutoverkon arkipäivä, joka päivä meille ihmiset opiskelee tällaisia asioita. Se on käytännön yhteistyötä niin Itämeren suojelussa, ympäristön osalta, Suomenlahden osalta, jäteveden puhdistamoiden osalta. Ja se on toisaalta meriturvallisuutta, jos katsotaan sitä valtavaa laivaliikennettä, joka siinä kulkee ihan jatkuvasti. Ja tällä hetkellä tilanne on rauhaton ja tällä hetkellä olen sitä mieltä, että se on ihan ymmärrettävää ja perusteltua, että meillä on EU-kautta pakotteita Venäjän kohtaan. Mutta kyllä mun tulevaisuudesta näyttäytyy semmoinen maailma, missä palataan takaisin keskusteluun ihmisvapaudesta. Koska mä haluaisin, että meillä olisi luontevat välit sekä itään että länteen. Ja niin myös, että tämä matkustaminen sujuisi molempiin suuntiin mahdollisimman helposti. Ja ilolla olen pannut merkille, että matkailijamäärät on koko ajan kasvamassa. Niin kaakkoisen Suomeen kuin pohjoisenkin Suomeen koko Venäjään. Kiitos. Entäs tuo? Miltä nyt tämä naapuri näyttää? Kun katsoo taaksepäin historiaa, niin mä puhuisin niin suuremmin tästä Itämeren alueesta ja tästä turvallisuuspoliittisesta tilanteesta, miten se on muuttunut. Et jos mennään reilu 20 vuotta taaksepäin, niin Itämeri näyttää ihan toisenlaisena. Ja tällä hetkellä Itämerellä, Itämerellä ympäröivinä maina on NATO-maita, siellä on myös puolustusliittojen kuulumattomia maita, kuten Suomi ja Ruotsi. On useita valtioita, joilla on tietysti yhteistä tahtotilaa, mutta sitten Venäjä on ehkä muuttunut niin, että voin sanoa, että viime vuosina on näkyvissä ollut se, että Venäjä hakee tätä suurvalta-asemaa takaisin. Ja kun nyt telkkarista saatiin kaikki katsella tätä merivoimien näyttävää ulostuloa tuosta Suomenlahdella, niin kyllä se kertoo siitä, että Venäjä on suurvalta ja meillä on tuossa yli 1000 kilometriä rajaa suurvallan kanssa, jolla on omat intressit. Minusta olisi hirveän tärkeää, että me Suomessa niin kun maltetaan tätä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tarkastella niin, että me pystyttäisiin pitämään tätä tilaa tällä alueella, että täällä ei sodita ja että rauha säilyy ja että Suomi voi siinä myös näyttäytyä tällaisena sillanrakentajana keskusteluyhteyden pitäjänä. Minusta on hirveän tärkeää, että me pidetään luontevat hyvät keskusteluyhteydet, mutta me ollaan Euroopan unionin jäsen. Eli kun puhutaan Venäjästä, puhumme tietysti suhteessa, miten se on meihin ja miten eri naapurimaiden kanssa eletään. Ja tästä syystä mä haluan korostaa sitä, että Suomen se suuntautuminen, mikä ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa nyt eduskunnassa juuri käytiin keskustelua, niin siinä keskeiseksi linjattiin, että tehdään yhteistyötä turvallisuuspolitiikassa Ruotsin kanssa ja Euroopan unionin kanssa. Ja nyt kun EU:ssa on avautumassa uusi keskusteluvaihe turvallisuuspolitiikan kehittämisestä, niin tässä pöydässä Suomen pitää olla sitten aktiivisesti mukana. Mutta pitää keskusteluyhteyttä Venäjään ja olla rakentamassa sellaista tulevaisuutta, että tosiaankin olosuhteet olisivat mahdollisimman normaalit ja päästään tilanteeseen, jossa eletään kuten normaalisti pitäisi tällä alueella pystyä elämään. Oma ajatteluni lähtee siitä, minkä presidentti Koivisto puhui sanoiksi sanomalla, että maailma muuttuu, mutta historialliset kokemuksemme ja maantieteellinen sijaintimme pysyy. Venäjä on suuri ja naapurimaamme. On Suomelle totta kai tärkeä naapuri ja suuri maa. Ja näin että on Suomen etu ja suomalaisten etu, että me ollaan hyvässä vuorovaikutuksessa, jatkuvassa vuorovaikutuksessa Venäjän kanssa. Siihen kuuluu se, että ylläpidetään hyviä naapuruussuhteita, edistetään niitä asioita, muun muassa kauppaa, joka on molemmille tärkeää. Mutta siihen kuuluu myös se, että kykenemme keskustelemaan myös niistä asioista, joista emme ole samaa mieltä. Venäjän tilannehan muuttuu, ja viittasin siihenkin tuossa alussa, jos katsotaan nyt tätä viimeistä 10 vuotta, niin minun mielestä kehitys Venäjällä on monella tavalla ollut ei-toivottavaa. Jos katsotaan esimerkiksi taloudellista kehitystä, siellä on tapahtunut taantuma markkinatalouteen liittyen, mutta myös demokratiakysymyksissä
Venäjällä on ollut ei-toivottavaa kehitystä. Ja tämänkin takia pidän erittäin tärkeänä sitä, että Suomi ja suomalaiset, joilla on hyvät suhteet Venäjään, me olemme heidän kanssa vuorovaikutuksessa. Ja lopun kaikki ajattelen näin, että jos Venäjälle menee hyvin, niin se hyödyttää myös Suomea. Ja pidän erittäin tärkeänä, että Suomen vakaita hyviä Venäjä-suhteita ylläpidetään. Se on myös presidentin todella tärkeä tehtävä. Kiitos. Presidentti Putin kävi viime viikolla Suomesta Savonlinnassa Punkaharjulla ja Itä-Suomesta päivän vierailulla. Nythän on niin, että ihan näinä päivinä tulee 18 vuotta siitä, kun Putin nousi Venäjällä valtaan ensin pääministeriksi, sitten presidentiksi, sitten pääministeriksi ja sitten presidentiksi. Ja nyt odotetaan aika lailla yksimielisesti, vaikka hän ei ole vielä ilmoittanut ehdokkuudestaan, että hän olisi vielä käytettävissä seuraavallekin 6-vuotiskaudelle, joka on se sama, joka on Suomen presidentin seuraava kausi. Minkälainen mies sinun mielestäsi Vladimir Putin on? Hän tuntee hyvin pitkältä ajalta Venäjän kehityksen ja myös Neuvostoliiton ajat. Hänestä on hyvin vaikea saada ulospäin kauheasti selvyyttä. Hän on hyvin pidättyväinen. Mutta selvästi hän on päättänyt määrätietoisesti niin kuin puolustuspoliittisesti ja tämmöisen kuin valtapolitiikan näkökulmasta viedä Venäjää eteenpäin ja palauttaa sitä suurvalta-asetelmaa. Ja tämä on mulle itsellenikin kysymys, että mihin kaikkeen tällä tähdätään. Ja musta tämän takia on hyvin tärkeää, että mahdollisimman hyvät diplomaattiset suhteet ja keskusteluyhteys on ja tiedetään ja osataan myös arvioida sitä ajattelutapaa, että mikä siellä mikä niin kuin Venäjällä taustalla on. Venäjä on, niin kuin Maarit tässä totesi, niin taloudellisesti mennyt, ei ole päässyt nousemaan sillä tavalla kuin olisi voinut odottaa, ja siellä on myös demokratian kannalta isoja tärkeitä ongelmia, ja nämä meillä täällä Suomessa pitää myös ymmärtää ja tunnistaa. Myös näistä asioista pitäisi myös pystyä puhumaan ja keskustelemaan Venäjän kanssa. Toki se on vaikeaa, koska toisen maan asioihin ei voi mennä noin vaan puuttumaan. Mutta mä toivoisin, että Venäjällä kuka siellä jatkossa presidenttinä onkin, että siellä tunnetaan Suomi. Putin tuntee Suomen hyvin, hän on täältä lähialueelta, Pietarista tunnetaan Suomi hyvin, ihan kansalaistenkin keskuudesta. Toivoisin, että se jatkokehitys, mikä Venäjällä on, niin siellä tiedettäisiin ja tunnettaisiin Suomi ja haluttaisiin myös hyvää yhteistyötä meidän kanssa tehdä. Ja niin kuin sanottu, niin kaikki se yhteistyö, oli se sitten talouden, kulttuurin tai koulutuksen alalla tapahtuvaa, niin se aina edistää sitä, että kansalaisten välinen yhteistyö ja ymmärrys on vahvaa. Ja se myös edesauttaa sitä, että rauhantila säilyy. Ja siihen me pyritään, että tämä on pisin rauhan raja Euroopassa. Entäs Sirpa, millainen mielikuva sinulla on Putinista? No kun mitkä kerroit, että tämä ihminen on ollut presidenttinä ja pääministerinä vuorotellen, niin kyllähän se antaa mielikuvan taitavasta politiikasta. Näin, että tämmöinen valta-asetelma on pystynyt säilyttämään. Että kyllähän siinä, jos ajattelee Yhdysvaltain presidenttiä, niin en tiedä, onko mahdollista siellä kovin pitkään jatkaa. Vaikka demokratia ja se vaalitapa on tietenkin erilainen, että kuinka aitoan oppositiota ja muuta Venäjällä on. Se on aika lailla, tämä mielikuva itse asiassa median kautta en ole koskaan Putinia tavannut, niin on kuitenkin aika itsevaltias. Sellaiset ajatukset, mitkä hän tuo esille, niin sitten vaan järjestetään. Ja kyllähän, jos mä katson vaikkapa tästä niin kuin politiikan tekemisen näkökulmasta, niin todella taitavasti käytetty vaikkapa urheilua. Siellä olisi Sotsin kisat, jalkapallon MM-kisat, Formula 1, yhtäkkiä ilmestyi Venäjälle ja muuta. Et monia sellaisia kohtia, ja kun katsoo sitä kansalaisten kommentointia siellä paikallisesti ympäri Venäjää, niin aina on kritiikkiä ja pitää olla kritiikkiä, mutta jotenkin se on aika maltillista, että on kuitenkin pystytty nähtävästi tekemään sellaisia
parannuksia eläkkeisiin ja muihin, että siellä niinku joitakin olot on varmaan parantunut, koska sitten se vastustus johtoa vastaan ei kasva niin suureksi. Vaikka venäläiset mun tutut kyllä aina sanoi, että Venäjähän on totuttu siihen, että kansa voi elää korjuudessa ja herrat voi elää paremmin, mutta siitä huolimatta uskoisin, että jos se olisi ihan kohtuutonta, niin se näkyisi myöskin näissä kansalaisten keskusteluissa enemmän. No kyllä minusta tämä 18 vuotta Putinin kautta on osoittanut, minkä tyyppinen johtaja Putin on. Ja kun vielä 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa oli toiveita siitä, että myös Venäjä lähentyisi Eurooppaa ja eurooppalaisia arvoja, niin on ihan kiistatta nyt 10 vuotta kuljettu siellä toiseen suuntaan. Itselläni eikä asiantuntijoillakaan ole suuria odotuksia, että Putinin valtakaudella tapahtuisi mitään merkittävää muutosta, vaan se muutos mahdollisesti tulee hänen jälkeisenä aikanaan. Mutta suomalaisten ja Suomen kannalta, pienen maan kannalta, on minusta tärkeää myös nähdä se tosiseikka, että Suomi on kyennyt hyvin monenlaisen venäläisen tai neuvostoliittolaisen johtajan kanssa ylläpitämään hyviä naapuruussuhteita. Ja tässä onkin se villakoiran ydin, joka mun mielestä pitäisi ohjata suomalaista ulkopolitiikkaa. Pienen maan etu ei ole olla riippuvainen mistään yksittäisestä toimijasta. Ja minusta on syytä noterata myös muun muassa se, nyt kun ollaan nähty aika epävakaa tilanne USA presidentinvaalien jälkeen, että minkin suuremman kuin Saksan johtaja Angela Merkel totesi, että Euroopan on nyt pärjättävä omillamme, eli viippasi sillä sitä, että ei pidä myöskään USA:han liikaa tukeutua. Ja minusta Suomi on onnistunut eri vuosikymmenillä monen tyyppisten venäläisten, neuvostoliittolaisten, amerikkalaisten johtajien kanssa sellaiseen yhteistoimintaan, joka on ollut suomalaisten etu. Ja meillä on tärkeä tehtävä tämmöisen niin kuin vakauden ja jatkuvuuden edustajana pohjoisella pallonpuoliskolla. Onko kysymyksiä teidän mielestänne, joihin Suomen valtiojohdon tulisi ottaa Venäjän suhteen ennäkämmin kantaa? Tuula. Kyllä minua ensimmäisenä mietityttää kovasti meidän ympäristön tila ja Itämeren tilanne. Siinähän on paljon tehty myös, että suomalaisethan on olleet siinä aktiivisia ja Euroopan unionin rahoituksella, niin Pietarin jätevesipuhdistamo oli valtavan suuri harppaus ja eteenpäin meno. Mutta siellä on edelleenkin Venäjän alueella näitä myrkkyjätepaikkoja, joiden turvallisuus uhkaa ihan meidän rajoja. Ja ne on niitä kysymyksiä, jotka pitäisi pystyä ratkaisemaan. Mutta sitten tietysti, kun tullaan sitten muihin tällaisiin niin kuin ulko- ja turvallisuuspoliittisiin kysymyksiin, niin mä uskon, että semmoinen rakentava keskustelu kahden kesken ilman julkista suurta mekkalointia on sitä viisautta. Eli käydään niitä keskusteluja, nostetaan niitä keskusteluja myös esiin kahden välisissä keskustelussa silloin, kun tavataan. Kansainvälinen foorumi on sitten se areena, jonka kautta Suomi vaikuttaa. Euroopan unioni on se, jossa Suomi on mukana, ja siitä ei pidä lipsua. Me olemme mukana myös näistä pakotteista, eli Euroopan unioni on se, joka pystyy myös näyttämään, mitä mieltä me ollaan esimerkiksi Ukrainan tilanteesta ja siitä, mitä siellä tapahtuu. Tämäkin otettiin kantain kyllä keskustelussa esiin Niinistön toimesta, ja näin kuuluukin tehdä. Eli kyllä minusta niin kuin avoimesti pitää näitä asioita nostaa, mutta mikä uhittelu ja semmoinen sankarimentaliteetti ei auta. Et kyllä tietenkin pitää ymmärtää se, että keskustelut käydään, mutta niitä voidaan käydä julkisuudessa eri tavoin kuin sitten kahden kesken ja kansainvälisissä kokouksissa. Kiitos. No minusta ärhäkkyys ei ole ulkopolitiikassa oikea tyylilaji, vaan enemmänkin tämmöinen johdonmukaisuus ja sinnikkyys. Tämäkin kysymys on Pulhatainen viittaus liittyen tähän jätevedenpuhdistamoon, niin muistan, että se ei ollut kovin suosittu, kun se ensimmäisen kerran nostettiin esille, mutta nyt Putin itsekin nosti sen esille. Minusta Suomella on Venäjän suuntaan ja myös muiden suuntaan muutama erittäin tärkeä viesti. Se liittyy meidän omaan yhteiskuntajärjestykseen, siihen pohjoismaiseen yhteiskuntajärjestykseen, jota systemaattisesti on rakennettu. Meidän tulee korostaa oikeusvaltioperiaatetta, demokratiaa, puolustaa kansalaisjärjestöjen
ja poliittisten järjestöjen toimintaoikeuksia ja sillä tavalla olla edistämässä sellaista yhteiskuntajärjestystä, jota itse edustamme ja meillä on siinä myös uskottavuutta puhua. Ja pidän hyvänä, että Suomella ja Venäjällä on pitkään jatkunut perinne, josta voidaan puhua niistä asioista, hyvistä naapuruussuhteista, kaupasta, josta ollaan samaa mieltä, mutta siihen kulttuuriin on kuulunut ja kuuluu myös olennaisena osana se, että voimme myös toisiamme kunnioittain keskustella myös niistä asioista, joissa meillä on erilaisia näkemyksiä. Entä Sirpa? Näistä viime vuosina akuuteista asioista on mun mielestä pystytty juuri keskustelemaan, jos ajattelee 2015 rajan yli tulleita turvapaikanhakijoita, joka sitten saatiin sovittua. Sitä aiemmin ja viime vuosina on käyty useamman kerran keskustelun näistä lapsitilanteista, joista mun mielestä on myöskin päästy eteenpäin. Ja kun viimeksi kävin Pietarissa, niin on puhuttu juuri tästä, että yhä enemmän tietoa sinne, ja suomalaiset tietenkin siellä välittää myöskin sitä, mutta tietoa myöskin toisinpäin, että mitä oikeasti tapahtuu molemmin päin. Tämä on mun mielestä sitä konkreettista käytännön yhteistyötä, mistä Suomella on ollut hyvät saavutukset näistä tilanteista. Mutta sitten se, mistä vielä enemmän, niin kyllähän varmaan näitä tilanteita tulee ja yhä edelleenkin, niin kuin meillä on tiedossa, ne kansalaisjärjestöjen ongelmat, jos on epäilys siitä, että tulee ulkopuolelta rahoitusta, niin ne on laittomia, mikä ei tietenkään pitäisi olla näin ja siihen kannattaisi meidän antaa tukea niille järjestöille, joiden kanssa itse siellä tehdään yhteistyötä. Meillä on joitakin ihmisoikeuskysymyksiä vähän edelleenkin. Kohdellaanko kaikkia tasa-arvoisesti vai eikö? Nämä Itämeri ja Suomenlahden kysymykset on tietysti, niin kuin tuossa alussa mainitsin, sekä ympäristö- että meriturvallisuusasioita. Ja nyt tällä hetkellä ehkä toivoisin, kun meillä on arktisen puheenjohtajuus, niin myöskin siihen lisää. Ja nyt olisi niin kuin tilaa ja paikkaa sanoa siitä. Ja nythän otettiin jo esille tähänkin asiaan tämä musta hiilikysymys. Mutta kun koko arktinen tarkoittaa luonnonvaroja, se tarkoittaa ympäristönsuojelua, se tarkoittaa väylän avaamista, se tarkoittaa myöskin puolustuspolitiikkaa. Koska siitä tulevaisuudesta tulee tuosta pohjoisesta alueesta yhä vahvempi osa turvallisuuspolitiikkaa. Ja ihan varmaan niin Venäjälle on, se on tietysti luontavaa, koska siellä on, heillä on jo tälläkin hetkellä varuskuntia siellä ihan pohjoisesta. Mutta kun se avautuu reitiksi muillekin toimijoille ja ne luonnonvarat sieltä, josta on yhä edelleen kiistaa, niin ihan varmaan näissä kohdin myöskin Suomi voisi olla aktiivinen sitten katsomassa, millaisilla pelisäännöillä siellä oikeasti tehdään töitä. Kiitos. Mennään vielä tästä Venäjästä viimeiseen kysymykseen, ja se liittyy asiaan, johon tässä on muutamassakin puheenvuorossa jo viitattu, eli näihin EU-pakotteisiin. Presidenttihän ei Suomessa varsinaisesti niistä pakotteista päätä, vaan se on hallituksen asia määritellä Suomen kantaa, mutta presidentti on käytännössä kuitenkin osallistunut hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisen valiokunnan kautta tähän päätöksentekoon, eli presidentin sana siinä suhteessa vaikuttaa ja painaa. Mitä mieltä te olette, pitäisikö niitä pakotteita lähteä jälleen purkamaan maasta? No minusta on tärkeää, että Suomi yhdessä muiden EU-maiden kanssa yhdessä toimii yhtenä rintamana tässä. Sen sijaan en pitänyt järkevänä sitä, kun Suomen hallitus esimerkiksi samassa yhteydessä tai samaan aikaan, kun näistä pakotteista oli päätetty, niin teki päätöksen, että Venäjän korkeat edustajat eivät ole tervetulleita Helsinkiin kokoukseen. Minusta Suomen jolloin kokous pidettiin täällä Helsingissä ja niin kuin aikaisemmin olen tässä todennut, niin Suomen etu on ollut se, että me olemme kyenneet eri tilanteissa olemaan vuoropuhelussa venäläisten kanssa. En usko sellaiseen eristäytymispolitiikkaan, vaikkakin EU:n kanssa yhdessä olemme olleet tässä pakotekentämässä mukana, niin on pitänyt erittäin tärkeänä ja hyvänä myös sitä, että presidentti Niinistö on pitänyt aktiivista yhteyttä Venäjään. Se on Suomen tie ja uskon, että se on kestänyt myös jatkossa. Tuula. Euroopan unionissa varmasti seurataan myös tiiviisti sitä, että mitä Suomi tekee, on Suomen ulkopoliittinen johto, miten se toimii. Ja mä luulen, että tämä
se, millä tavalla nyt on toimittu, niin on, on myös varmistanut sen, että Euroopan unionissa luotetaan siihen, että Suomi on rintamassa mukana, mutta pitää keskusteluyhteyttä Venäjän kanssa. Koska kyllä ne tapahtumat, mitä Ukrainassa käytiin läpi, niin ne ovat keskellä Eurooppaa, ja siihen on pakko Euroopan unionin lännen reagoida. Ja pakotteet on se keino, jota voidaan käyttää, kun ei haluta aseita käyttää, ja niitä ei pidä käyttää. Eli kyllä pitää näyttää raja myös siinä, että mitä voi tehdä ja mitä ei voi tehdä. Kansainvälinen oikeus on sellainen, jota pitää kunnioittaa, ja tästä mentiin sen yli. Mutta Suomen tehtävä on, niin kuin sanottu, niin Suomen ulkopoliittisen johdon tehtävänä on huolehtia siitä, että Suomi maana näyttäytyy turvallisena ja että meidän rajat myös pysyvät rauhallisina. Ja siitä syystä on ihan luontevaa, että me pidetään keskusteluyhteyttä kyllä, ja tällaisia tapaamisia voidaan järjestää, mutta silti tehdään myös näistä yhteyksistä selväksi se, että me olemme yhteisrintamassa Euroopan unionin jäsenmaana niistä päätöksistä. Ja nyt tietysti olisi hirveän tärkeää, että tämä Minskin sopimus, että siinä päästäisiin eteenpäin, että alkaisi tapahtua myös eteenpäin menoa sen suhteen, mitä on sovittu, että pystyttäisiin palauttamaan rauha ja pystyttäisiin myös näihin vankien vaihtoihin ja niin edespäin. Että saataisiin edistystä niin, että tämä alue Euroopassa palautuisi rauhan alueeksi. Eli kyllä se on iso kysymys myös meidän turvallisuudelle ja sille, mitä täällä, mitä Itämerellä tapahtuu. Ja siinä keskustelussa täytyy olla aktiivinen ja mukana ja rakentamassa siltoja pikemminkin kuin ajoittamassa. Kiitos. Jos Mirta. Niin kauan kuin Minskin sopimuksen ne määrätyt kohdat, joita on siis muistaakseni 20, ei toteudu, niin ei ole mahdollisuutta purkaa pakotteita. Ja tämä ei ole pelkästään Suomen tahdosta kiinni, mutta se, että kuinka usein niitä arvioidaan, niin se on varmaan se juttu. Ja nythän viimeinen arvio oli se, että mikään niistä ei ollut edistynyt niin paljon, että pakotteita olisi voitu purkaa. Ja mun mielestä ei ole mitään niin kuin järkeä ottaa minkäännäköistä irtiottoa sitten EU:n 28 maan joukosta Suomena itsenään ja ruveta ajaa jotain toista linjaa. Mutta nythän meillä on ihan erilainen tilanne näiden pakotteiden osalta siinä asiassa, kun aikaisemmin niitä tehtiin USA:ssa ja EU:ssa niin kuin samoilla aikajaksoilla ja samoista syistä. Ja nyt yhtäkkiä USA:ssa tehdään ei Minskin takia, vaan heidän oman sisäpolitiikan takia sitten lisäpakotteita Venäjään kohtaan. Että maailma muuttui niin kuin ihan erilaiset. Ja kun tässä ei ollut käyty minkäänlaista keskustelua ymmärtääkseni koko Euroopan niin kuin muiden maiden, siis Euroopan maiden kanssa, niin nyt alkaa tulla sellaisia pakotteita, jotka voivat esimerkiksi vaikuttaa meidän energiayhteistyöhön. Jos sieltä tulee sellaisia niin kuin pakotteita vaikkapa kaasun ostoon tai myyntiin tai Nord Streamin putkeen tai johonkin muuhun liittyen. Et USA rupeaa tekemään sellaisia linjauksia, mitkä vaikuttaa Euroopan ja Venäjän kaupankäyntiin. Ja se on mun mielestä aika merkillistä näin niin kuin pakotepolitiikassa. Ja vielä kun se syy ei välttämättä ole edes se kansainvälisen oikeuden vastainen toiminta, vaan USA sisäpolitiikka. Nyt tämmöistä ei pitäisi olla. Kiitos. Sirpa toimi taitavana moderaattorin apulaisena tuossa johdattelemalla tämän keskustelun siihen aiheeseen, mitä olin seuraavassa kaavailu, eli Yhdysvaltoihin, koska se on se toinen suurvalta. Maku kysymys tärkeä vai toiseksi tärkeä, mutta tärkeä kuitenkin, johon suhteita pitää yllä nimenomaan tasavallan presidentti Suomen ulkopolitiikan johdon työnjaon mukaisesti. Ja mennään nyt sitten Yhdysvaltoihin. Marit, muistatko sinä, miltä sinusta tuntui silloin viime marraskuussa, kun varmistui, että Donald Trumpista tulee Yhdysvaltain presidentti? Muistan itse asiassa, muistan sen hetken aika hyvin, kun heräsin, en valmista työtä, mutta mä olin edellisenä iltana ollut puhumassa pohjoismaisessa pääkaupunkitapaamisessa ja olin siellä puheessani muistellut sitä pohjoismaisten valtiopäämiesten vierailua, joka suuntautui Washingtonin Barack Obamaan vieraksi. Ja niin kuin hyvin muistan, niin siinä vierailussa Barack Obama kehui vuolaasti.
that the four countries would be countries. Ja olin siinä tunnelmassa ja sitten oli tämä koko maailman mielenkiinnon kohteena oleva USA:n presidentin vaali. Ja uskon, että moni suomalainen ja kansalainen ylipäätään oli samassa henkisessä ilmapiirissä kuin itse sinä aamuna, kun heräsin ja aika tyrmistynein tunnelmin seurasin sen vaalin loppulaskentaa ja kyllä siinä aika nopeasti ymmärsin myös sen, että tämmöisestä pidemmästä vakauden aikakaudesta jollain tavalla siirryttiin uuteen aikakauteen. Se oli kyllä, ja nyt jos katsotaan myös kaikkia sen jälkeen tapahtunutta, niin tietyllä tavalla eräänlainen kulminaatiopiste. Entäpä tuolla, millainen muistikuva sinulla on siitä marraskuisesta aamusta? Muistan hyvin sen marraskuisen aamun, kun heräsin, panin itse asiassa kellon soimaan. Alan seurata tätä ääntenlaskentaa, koska olin sen edellisen kesän ollut Yhdysvalloissa mun sukulaisen sisarini perhe asui siellä ja seurasin sekä republikaanien että demokraattien puoluekokouksia ja sitten sen jälkeen tiivisti tätä vaalikamppailua ja täytyy sanoa, että siis amerikkalainen poliittinen ilmapiiri nyt on ihan eritoista. Näin sivistyneesti siellä ei keskustelta demokraattien puoluekokouksessa, kun ehdokkaat käyvät niin kuin taistelua, me käytäisiin toistemme kimppuun. Mutta me ollaan Suomessa ja me ollaan totuttu täällä sivistyneesti puhumaan. Mutta siellä niin koko tämän vaalitaistelun ajan näkyi se, että myös käänne tämmöiseen entistä, niin kuin sanotko, ihan brutaalimpaan vaalikamppailuun tapahtui jo se vaalikampanjan aikana. Ja sitten kun tämä vaaliyö tuli, mä vielä uskoin, että Hillary Clinton voittaisi, koska hän oli huomattavasti osaavampi, asiapitoisempi ja puhutteli varmasti niin kuin laajasti. Ja sai äänimäärässä ääninä enemmän ääniä kuin itse Trump, mutta vaalijärjestelmän vuoksi hän sitten, Trump tuli sitten valituksi. Eli kyllä siinä näkyy selvästi. Maarit sanoi, että tämä oli kulminaatiopiste muutos, mutta sellainen politiikan tekemisen tavan muutos tapahtuu koko tämän vaalikampanjan aikana ja sitten tämän lopputuloksen kautta. Ja nyt me nähdään tässä, että USA on vaikeammin ennakoitavista, että mitä sieltä tulee aina ulos. Et senhän jokainen on nähnyt, että täytyy Twitteriä seurata, mitä tapahtuu. Se ei ole hyvä asia, jos tämmöinen stabiilius häviää suurvaltojen kesken. Mä odottaisin, että siellä rauhoituttaisiin ja alettaisiin katsella maailmaa vähän rationaalisemmin ja järkevämmin. Myös USA omasta intressistä lähtien olisi järkevämpää, että suhtauduttaisiin asioihin muutamaa astetta rauhallisemmin. Jotenkin se, edellisen kesän Brexit-äänestyksen jälkeen on sellainen olo osittain, että kaikki on mahdollista. Et jotenkin se luottamus siihen, vaikka tietenkin halusin, että niitä voittaa, niin se kuitenkaan sitä ihan loppuun asti ei voinut olla sitten varma, koska jotenkin siinä oli saman tyylistä niin kuin kampanjointia sellaisilla väitteillä, joista niin kuin, ei täältä katsoen ainakaan näyttänyt olevan mitään perää. Tieto, että niin ei ihan äkkiä voida ainakaan toteuttaa. Ja sen takia, niin kuin jos sellainen kampanjointi yhdessä maassa sai aikaan tuloksen, joka ei ollut odotettu, niin se ajatus, että se toisessa maassa voi myöskin toteutua. Ja näin se sitten kävi. Ja onhan tietysti hämmentävää tällaiseen suomalaisen demokratiakäsitykseen, että ihminen, joka saa vähemmän ääniä, voittaa. Ja kun siellä tuossa kevään aikana lähes tulkoon 10 tällaista think tankia käytiin läpi ja mietittiin tai kuultiin sieltä sitten sisältä, että mistä se johtuu, niin kyllähän siellä yhä edelleen ihmiset, niin kuin, en tiedä nyt on tullut useita kuukausia sen jälkeen, että uskoisin, että yhtäkkiä Yhdysvaltoihin palautetaan ne entiset työpaikat, jotka siellä on ollut. Ja yhtäkkiä siellä niin kuin rakennetaan se muuri sinne Meksikon rajalle. Että niin kuin jotenkin sellainen usko, että yksi ihminen voisi muuttaa kaiken.
niin siellä on puoleen ja toiseen, siellä oli semmoinen hassu asetelma, että siellä ne virkamiehet monista paikoista myöskin ministeriöissä sanoi, että onneksi meillä on demokratia. Että onneksi on kuitenkin kongressi ja senaatti. Että kaikki ei ole ihan yhden ihmisen päätettävissä. Että siihen voi kuitenkin luottaa jonkun verran. Ja nyt jos ajattelee vaikka tätä Obamacare, eli sitä terveydenhuoltouudistusta, niin ei se nyt ihan onneksi niin vaan romuttunutkaan, vaan siitä yhä edelleen käydään keskustelua, että mitä sille tapahtuu tulevaisuudessa. Ja sen takia mun mielestä tämmöisessä epästabiilissa tilanteessa, samoin jos ajattelee näin turvallisuuspolitiikkaa, jos ensimmäinen kommentti on se, että Eurooppa saa tästä ja lähtee pärjätä omilla, on NATO-maita tai ei, niin kuulostaa aika rajulle kommentille. Nyt sitten sieltä lähetetään muita ihmisiä tänne ministeriöistä kertomaan, että ei me nyt oltukaan ihan oikeasti sitä mieltä, vaikka niin kuin sanottiin. Ja tämmöinen politiikan tekeminen on hirvittävän hankalaa, koska jos niin kuin viikoittain vaihtuu viesti, niin se semmoinen pitkä linja ja konsensuuteen perustuva ulkopolitiikka, mihin me ollaan Suomessa totuttu, niin ei enää sitten toimi. Ja sellaisen kumppanin kanssa on vähän vaikeaa neuvotella, jos nämä viestit vaihtuu näin nopeasti. Kiitos. Suomi on nyt niistä ulkoisista maailmanmaista, jotka ei ollut tällä hetkellä Yhdysvaltain suurlähettilästä täällä Helsingissä, eikä ole ollut pitkiä aikoja enää. Eikä ole mitään tarkkaa tietoa siitä, millaisella ne henkilö voisi Helsinkiin tulla. Vai pitää tämä kertoa Yhdysvaltain ulkopuolisesta? No, en tekisi tästä tämänhetkisestä suurlähettilän puutteesta niin suurta numeroa. Kuitenkin Yhdysvalloilla on lähetys, joka on erittäin aktiivinen. Itsekin kävin siellä vastikään. Minun mielestä Suomella on ollut erittäin pitkään hyvin niin kuin mutkattomat ja toimivat transatlanttiset suhteet. Se yhteistyö on ollut toimivaa ja sujuvaa monella yhteiskunnan alueella, ei vähiten kaupankäynnin alueella. Se, mistä olen huolissani, on tämä America First. Ja jos sen tyyppinen niin kuin ajattelu maailmalla laajemmalti valtaa alaa, niin se muodostuu kyllä ongelmaksi. Ja itse tulkitsin tuota Angela Merkelin lausuntoa, johon aikaisemmin viittasin, että Eurooppa täytyy nyt pärjätä omillaan juuri sillä tavalla, että ei tule ripustautua minkään suurvallan, ei Venäjän, mutta ei myöskään USA:n varaan, vaan on erittäin tärkeää, että meillä on kansainvälisessä yhteisössä monenlaisia yhteistoimintamahdollisuuksia. Ja Suomen referenssi ja tärkein viitekehys on totta kai muut Pohjoismaat, joissa on pitkälti samantyyppinen yhteiskuntajärjestys ja intressi edistää samantyyppistä maailmankehitystä ja Euroopan unioni. Ja sen lisäksi totta kai YK:ssa ja muissa maailmanlaajuisissa globaaleissa organisaatioissa meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että miten maailma asettuu. Näin sen näin. Mitä sinusta se näyttää? No, nämä USA-suurlähettilän vaihdokset, niissä on aiemminkin kyllä ollut pieniä viiveitä, ei ne hetkessä ole tapahtunut. En tiedä, mikä siellä taustalla oikein on, johtuuko se ulkoasianhallinnon epäselvyydestä, että mitä tapahtuu, en tiedä. En pysty siihen ottamaan kantaa, mutta se, millä tavalla USA sitten käyttäytyy nyt Euroopassa ja suhteessa siihen, että mitä tapahtuu esimerkiksi Itämerellä, Venäjällä, niin kyllähän tässä näkyy selvästi nyt se, että kun Venäjä näyttää voimaansa tässä länsirajalla, mitä tässä on viime päivinä seurattu, niin Yhdysvallat on heti aktiivisesti, heidän varapresidenttinsä oli sitten vastaavasti Baltian maissa Virossa vierailulla ja kävi siellä vakuuttamassa NATO artikla 5 toimivuudessa ja niin edespäin. Olin pari päivää tuolla Riikassa ja sitä uutisoitiin siellä kovasti. Ja se vaan kertoo siitä, että siellä seurataan, mutta se reaktio aina sitten, että mä pelkään sitä, että tässä niin kuin alkaa polarisoitua entistä vahvemmin ja Eurooppa alkaa näyttäytyä tämmöisenä paikkana, joka on niin kuin toissijainen. Et sen takia minusta on ihan oikein,
että Merkel otti tässä johtajuuden ja sanoi, että Euroopan pitää myös miettiä itse omaa tulevaisuuttaan. Ja sen takia haluan korostaa sitä, että Suomi pienenä maana, liittoutumattomana maana, niin meidän pitää olla aktiivinen tässä nyt ja asemoida itsemme tähän eurooppalaiseen kokonaisuuteen. Ja Euroopan unionin pitää pystyä myös turvallisuuspoliittisesta mielestä tiivistämään yhteistyötään ja luomaan itsestään uskottavaa kokonaisuutta. Valtaosa maista on NATO-maita ja puolustusjärjestelmät on sen kautta toimivia, mutta Suomi tekee yhteistyötä NATOn kanssa ja sillä tavalla turvaa sen, että meillä on myös toimivat järjestelmät, mutta että Suomen pitää olla kokonaisuudessaan tästä rakentajana ja nimenomaan luoda niitä edellytyksiä, että rauha ja turvallisuus säilyy ja myös niin kuin keskusteluyhteyden luojana. Eli se on ollut se meidän linja ja sitä linjaa pitää myös jatkossa, siitä pitää kiinni ja tuoda esiin se Euroopan unionista ja kansainvälisesti ja yhteistyöstä myös USA. Kiitos. Tässä okei, okay. Kaksi mikrofonia, tämä on hyvä. Se, että Yhdysvalloissa ei ole nimetty suurlähettilästä, niin mun mielestä en näe mitään dramatiikkaa, koska sieltä tällä hetkellä on ymmärtääkseni nimeämättä ihan hallinnon virkamiehiinkin vielä aika paljon siellä Yhdysvalloissa. Että ne on kestänyt kai pidempään kuin koskaan aikaisemmin niiden virkamiesten nimittäminen sinne maassa, jossa mallina on, että kun presidentti vaihtuu, niin ja valta vaihtuu puolueelta toiselle, niin vaihdetaan suuri osa virkamiehistä ja yhä edelleen. Siellä on tämäkin ongelma, että siellä ei ollenkaan kaikki ministeriöt toimi vieläkään niin kuin täysin siitä syystä, että siellä on nimityksiä tekemättä. Plus sitten nyt sitten jos nämä viime aikojen muutamat nimitykset, joita on tehty moneen kertaan siitä syystä, että ne on vaihtunut siellä sitten jonkun muun tahdosta. Tähän mun mielestä Suomen ja Yhdysvaltain suhteita on rakennettu pitkään ja ne on ainakin omat kokemukseen ja näkemykseen, että ne on erittäin hyvät ollut niin kaupan osalta. Suomi oli aktiivisesti mukana tekemässä TIPP:tä rakentamassa osana Euroopan unionia, eli kauppasopimusta, joka nyt sitten ainakin lähti huilille hetkeksi aikaa, mutta varmaan tulee sieltä uudelleen jonkun ajan päästä. Meillä oliko ihan hetki aikaa sitten Yhdysvaltojen joukkoja täällä harjoittelemassa maalla, ja ilmassa. Eli meidän yhteistyö puolustuksessahan on hyvin tiivistä. Ja koko ajan tehdään monella sektorilla yhteistyötä, jonka takia ehkä tämä hieman provosoiva kysymys juontajalta, että onko tällä vaikutusta, että juuri nyt ei ole nimetty vielä lähettilästä, niin ei ehkä ole se hyvä mittari toivottavasti tähän suhteeseen. Kiitos. Yhdysvaltain kautta mennään NATOon. Eli kuitenkin Yhdysvallat on NATO-johtava maa. Ja tämä NATO-kysymys on jälkeen viime 25 vuotta ollut Suomessa varsinkin näiden presidentinvaalien yhteydessä se yksi isoista kysymyksistä. Ja Suomen linja on tähän asti pysynyt muuttumattomana, eli Suomi ei ole edes harkinnut NATO-jäsenyyden hakemista. Mikä teidän kantanne on? Pitäisikö Suomen pysytellä NATO-ulkopuolella seuraavat 6 vuotta? Tällä hetkellä ei ole näköpiirissä mitään sellaista, mitä puhuisi sen puolesta, että Suomen pitäisi linjansa muuttaa. Mutta olen aina tähän yhteyteen halunnut sanoa sen, että Suomi päättää itse siitä, mitä Suomi mistäkin tilanteesta tekee. Ja tämä on myös semmoinen keskeinen asia, joka meidän pitää mielessä. Mutta ei ole mitään syytä lähteä NATO-jäsenyydellä niin horjuttamaan tai muuttamaan tätä tilannetta, mikä tällä hetkellä on. Ja se, että me ollaan Euroopan unionin jäsen, niin se korostaa sitä, että me kuulutaan länsimaisiin demokratioihin, joissa me jaamme samat arvot vapaudesta, demokratiasta, ihmisoikeuksista. Ja se on se yhteisö, johon me kuulutaan. Ja turvallisuuspolitiikasta yhteistyö Ruotsin kanssa on tosi tärkeää ja se on ihan ykkösasia ja pohjoismainen yhteistyö. Ja tätä pidän myös hyvin tärkeänä. Me asemoidutaan oikein ja pidetään itse huolta omasta puolustuksesta. Et se on se toinen opinkappale, että me päätetään itse, mutta toinen, mistä mä lähden liikkeelle, että meillä on uskottava oma puolustus. Et ei olla sinisilmäisiä tämän maailman suhteen,
maailmassa on sotia käyty, talon mukaan ei käy tällä alueella tulevaisuudesta koskaan sotia, mutta aina pitää varustautua kriiseihin myös. Eli uskottavasta puolustuksesta pitää pitää kiinni, meillä on oma armeija ja me huolehditaan siitä, että me sillä myös osoitetaan se, että kunnioitamme sitä, että Suomi seuraavat 100 vuotta myös on itsenäinen maa ja päättää itse omista asioistaan. Mutta ei NATO-jäsenyydelle ole minun mielestä hakemisen tarvetta. NATO-linjani on, että Suomi tekee yhteistyötä, mutta ei hae jäsenyyttä. Minusta on tärkeää, että tätä NATO-keskustelua käydään, ja Suomessa sitä käydään poikkeuksellisen paljon. Se on myös päivittäin Ruotsin politiikkaa, sielläkin sitä käydään, mutta ei ehkä ihan samasta mittaluokasta kuin meillä. Minusta on tärkeää, että kun puhumme NATOsta, niin puhumme siitä myös muilta osin kuin, että onko liittyminen järkevää vai ei. On tärkeää, että puhutaan, että kansalaisille myös avataan se, että mitä mahdollinen NATO-jäsenyys tarkoittaisi rauhan aikana ja mitä se tarkoittaisi konfliktien oloissa. Jos katsotaan esimerkiksi Viron tilannetta, jotka ovat osallistuneet operaatioihin Afganistanissa ja Irakissa, niin kyllä hinta on ollut aika kova. Siellä on 20 miestä tullut synkkiarkuissa takaisin. Ja näistä liian vähän, että puhumme, kun puhumme NATOsta, se on enemmän ehkä mennyt juupas-eipäs-keskusteluksi ja mittaillaan prosentteja, miten ne muuttuvat. Suomen eduskunta on vastikään käsitellyt erittäin perusteellisesti ulko- ja turvallisuuspoliittiset selonteot, jossa hyvin laajalla yksimielisyydellä Suomen eduskunta on ottanut kantaa siihen, että Suomen ja suomalaisten paras turvallisuus edelleen rakentuu sille, että meillä on uskottava oma puolustus, meillä on viisas, vakaa ulkopolitiikka. Pieni maa ei voi sotilasvankkurit edellä tehdä ulkopolitiikkaansa. On tärkeää, että kommunikoimme kansalaisille myös sen, että NATO ei ole mikään automaattinen palovakuutus tai mikään onnella, vaan siihen sisältyy merkittäviä kysymyksiä ihan yksittäisten ihmisten, mutta koko kansakuntien kannalta. Ja olen tämän nykyisen vakaan linjan vakaa kannalta. Joo, mä luulen, että tässä eroja tälle 3-3 saada siitä, että olisi kukaan liittymässä. Lähiaikoina NATO on mun mielestä se versio siitä, että ei myöskään ole koskaan sanottu täysin ei, vaan että siihen puolustusselontekoonkin niin se on kirjattu, mistä myöskin sosiaalidemokraatit oli yksimielisiä, että se tilanne säilytetään nykyisellään. Se, että me tehdään enemmän yhteistyötä kyllä NATOn kanssa kuin pittiin vuosikymmeniä sitten siitä syystä, että meillähän on ollut harjoitusyhteistyötä. Meillä on välineistö puolustusvoimilla pitkälti yhteen sopiva. Me ollaan rauhanturvajoukoissa monesti tilanteessa NATOn kanssa samoissa paikoissa ja tehdään siellä yhteistyötä. Mutta sitten meillä on Ruotsin kanssa tämmöinen erillinen erityisasema siellä neuvotteluissa. Eli verrattuna niihin maihin, että Euroopan maista siis suurin osa kuuluu NATOon, sitten siellä on maita, niin kuin Suomi ja Ruotsi, ja sitten siellä on niitä maita, joilla ei ole vielä tämmöistä yhteistyösopimusta. Ja sen takia mun mielestä tämä asetelma Suomen ja Ruotsin osalta on ollut nyt erittäin hyvä. On siellä neuvotteluissa, eli me tiedetään, mitä siellä on meneillään, mutta ei ole sitouduttu artiklan 5, eli siihen automaattiin auttaa toisia. Siinäkin on mun mielestä kyllä mielenkiintoinen näkökulma, että eihän se ole sillä lailla mikään automaatti, vaan sehän pitää päättää, että johonkin lähdetään. Ei se ole mikään ilmoitus, että Suomesta tulisi puhelinsoitto tai kysymys, että nyt tarvittaisiin tänne joukkoja. Kyllä sen päätöksen tekee joku muu kuin se maa, joka sitä apua tarvitsee, ymmärtääkseni. Ne lähettävät tahot sieltä. Sitten näihin ajatuksiin, että miten tällä hetkellä tuntuu, että NATO on itse liikkeessä. Voi olla, että se johtuu nykyisestä Yhdysvaltain presidentistä, mutta kyllä tämmöinen olo on ollut kyllä tässä jo vähän aikaisemminkin. Että mitä NATOlle on tapahtumassa? NATOhan myöskin joutuu miettimään rooliaan kaiken aikaa. Että kuinka paljon se ottaa osaa vaikkapa näihin kriisinhallintatehtäviin. Kuinka paljon se laittaa paukkuja vaikkapa Afganistaniin, jossa se on ollut pitkään ja mikä on lopputulos. Onko se ihan tarkoituksenmukaista, että siellä on muiden maiden sotilaita vuosikymmenestä toiseen turvaamassa rauhaa asein, kun
toinen vaihtoehto olisi olla tekemässä rauhanpuolustajana, rakentamassa rauhaa, rakentamassa sitä yhteiskuntaa siellä, vaikkapa kehitysyhteistyörahoilla. Ja nämä on varmaan sellaisia kysymyksiä, mitä varmaan Natostakin joudutaan miettimään, että mitkä ne on ne paikat, mistä sitä viedään. Kiitos. Kiitos. Meillähän on viimeisenä vuosina tehty, että varsinkin Ukrainan kriisin alettua, niin tehty merkittävää yhteistyötä Ruotsin kanssa tai lähdetty liikkeelle ja valmistautumaan myös tämmöiseen turvallisuuspoliittiseen yhteistyöhön. Ja kun TP on kaksikielinen puolue, niin on esitetty sellainen toivomus, että täällä katsottaisiin pieni tämmöinen ruotsikielinen vastaisesti ja luontavasti, ja se kuuluu sitten tähän kohtaan, jossa puhutaan nimenomaan yhteistyöstä Ruotsin ja muiden Pohjoismaiden kanssa. Försvarspolitiken och försvarssamarbete med Sverige det har en mycket viktig roll. Det har redan haft och i framtiden det borde vara också på det samma sätt. Jag skulle gärna se också det här nordiska samarbetet och samarbetet med Sverige inte bara säkerhetspolitiska frågan och försvarspolitiska frågan. Alltså det är också mångsidigt samarbete som vi behöver. Och om jag tänker om, då jag tänker om Sverige och nordiska länder, de är liksom, vi har liksom så mycket samarbete att vi kan säga att vi är nästan en enhet, en samhälle. Vi har vår egna beslutsfattande enheter, men våra åsikter och värderingar är detsamma. Och det är det viktigaste arbetsområdet, att vi utvecklar samarbetet på politisk nivå, i nordiska samarbetet, i Nordiska rådet och också på alla nivåerna. Men i säkerhetspolitiken och försvarspolitiken vi måste fortsätta det. Dessa goda relationer som vi redan har. Tack. Ja, vi har samarbete med Sverige men också på med alla nordiska länder. Vi har en Nordesco. Där är alla nordiska länder tillsammans. Och det är viktigt också. Och så vi har en nordiska grupp. Och här är också USA och Storbritanniet och några andra länder och baltiska länder också. Så vi har tillsammans samarbetet med Sverige, men Sverige och Finland är med andra länder också. Och vi har en utveckling. Vi har många år praktiserat tillsammans och kanske i framtiden vi har också den här operativ i krisen tillsammans med Sverige. Men inte nu, men det är möjligt därför att vi har sagt att vi är inte. Vi vet inte hur länge vi skulle vara med Sverige i försvar. Jag fick ett startskott för det här nordiska försvarssamarbetet var egentligen 2007. Då Erkki Tuomioja var utrikesminister och Seppo Kääriäinen försvarsminister. Då initierade vi det här nordiska försvarssamarbetet och sedan dess så har den ju bara intensifierats. Starkast och tätast är ju samarbete mellan Finland och Sverige och det där, men också med Norge och Danmark. Island har inget försvar, så Island förblir utanför det här samarbetet.
Men när vi tittar på vilka områden man kan då samarbeta med och bakgrunden till att man i Norden ansåg att det finns möjlighet för ett sådant här försvarssamarbete var ju det att man ansåg att gränserna hade förlorat sin betydelse. Och så tyckte man också att det finns vissa ekonomiska synergieffekter att nå med det här samarbetet. Det var bakgrunden. Och om vi tittar på vilka områden vi kunde ytterligare samarbeta, så det är ju naturligtvis materialanskaffningar för små länder, så är det förnuftigt och klokt att göra saker tillsammans. Men också bevakning av våra luft- och sjöfartsområden. Och det senaste är ju också att vi har en aktuell gemensam bild på sjö- och luftområden. Och det där. Och jag tycker att det här samarbetet kan ytterligare intensifieras och det känns väldigt naturligt också framöver att fortsätta det här täta samarbetet både med Sverige men också med Norge och Danmark. Men det vill jag tillägga att Finland med sitt geografiska läge och stora där territorier så är det väldigt viktigt att vi också har ett eget försvar och speciellt landstrupperna är viktiga för Finland. Mä joudun heittämään tästä kysymyslistasta muutaman turvallisuuspolitiikkaan liittyvän kysymyksen pois, mutta luovuttaen se, että tämä keskustelusarja jatkuu seuraavilla kerroilla. Siellä uudet luopeja pystyvät meitä käyttämään ja kysymään teiltä, että pystytte vastaamaan. Mennään tähän presidentin toiseen rooliin, joka ei ole mikään perustuslaki kirjattu, vaan semmoinen yleisempi asia, eli tähän liittyy presidentin rooliin. Huomiovallan käyttöön, eli tavallaan kun presidentti kiinnittää asioihin huomiota, vaikka hänellä ei ole suoraa vaikutusvaltaa, niin hänen mielipiteellään on vaikutusvaltaa, että ainakin sillä pitäisi olla. Ja tässä yhteydessä on käytetty myöskin sellaista jaotermiä kuin arvojohtaja presidentistä, niin nyt ihan lyhyesti ja tiiviisti jokaiselle teille yhteisesti kysymys, eli mitä mieltä te ylipäänsä olette siitä, pitäisikö presidentin pyrkiä olemaan arvojohtajan, ja tästä kohdasta myös suorastukasti kysymys siitä, mitä mieltä te olette presidentti Niinistön roolista tässä mielessä, siis tämän 6 vuoden aikana, kun hän on ollut presidenttinä lähes 6 vuotta. Ja Marika, hyvä. Minun mielestä tämä presidentin arvojohtajuustehtävä on erittäin tärkeä. Pienessä maassa tarvitsemme kansakuntaa yhdessä pitäviä voimia. Presidentti voi tällainen olla ja parhaimmillaan on. Ja itse ajattelen näin, että presidentin tulee yhteiskunnassa aina asettua heikomman puolelle. Ja varmasti tässä mielessä olisi parantamisen varaa. Mitä sä tarkoitat, kun sä sanoit, että parantamista varaa? Mitkä ne kysymykset sinun mielestäsi, että mihin presidentti pitäisi arvojohtamismielessä puuttua? No ajattelen näin, että jos katsomme tätä kehitystä, mitä Suomessa viime vuosina on ollut, niin on ihan kiistatonta, että eriarvoisuus on kasvanut todella monella tavalla. Meillä on ollut useampia sellaisia kysymyksiä sisäpolitiikasta, köyhyys, vähäosaisuus, ulkopuolisuus, jossa koen näin, että on ollut vaikea nähdä, että kukaan, kun maan hallitus on tehnyt viime vuosina erittäin kovia leikkausta ja erittäin kovaa politiikkaa, että kuka olisi se taho, joka olisi asettunut näiden ihmisten puolelle. Ja näen, että tästä presidenttiä voisi tehdä paljon. Tuo. Presidentti on hyvin keskeinen mielipidevaikuttaja. Häneen katsotaan. Presidenttihän, kun hän astuu virkaan, niin hän tavallaan asettautuu sitten myös puolueiden yläpuolelle. Ja hän saa kansalta valtakirjan, ja tätä valtakirjaa pitää minusta käyttää myös viisaasti. Ja viisas johtaja myös toimii niin, että kansakunta ei hajoa. Ja nyt meillä on olemassa elementtejä, jotka hajottavat meidän kansakuntaa. Ne liittyy juuri eriarvostumiseen, köyhyyteen, osattomuuteen. Tähän työelämän valtaisaan muutokseen, jonka kourissa on ihan tavallinen keskiluokka. Ja näiden asioiden puolesta presidentti voi omalla tavallaan
nostaa puuttumatta hallituksen ja eduskunnan sisäpolitiikkaa, joka on niiden heiniä, niin presidentti voi kuitenkin nostaa esiin asioita ja kysyä ja peräänkuuluttaa sitä, että me huolehditaan siitä, että myös heikommat pysyvät mukana. Mutta toinen alue, josta mä toivoisin, että Suomen presidentti olisi jo tämän 6 vuoden aikana ollut vahvemmin näkyvillä, on YK. Mulle itselleni YK ja kansainvälinen toiminta Euroopan unionissa ja YKssa on niitä foorumeita, joissa olen paljon tehnyt töitä ihmisoikeuksien ja tasa-arvo naisten oikeuksien ja tyttöjen oikeuksien puolesta. Tämä ei ole nyt Niinistön kaudella näkynyt. Ja minusta tuleva 6 vuotta ei voi olla 6 vuotta, jossa vaan jäähdytellään, vaan nyt pitäisi käyttää kaikki energiaa siihen, että Suomi on aktiivinen globaalien ongelmien ratkaisujen etsijänä ja kokoavana tahona. Ja tätä työtähän me olemme nähneet, mitä Ahtisaari teki, Tarja Halonen teki, ja tässä on olemassa välineitä. Ne foorumit ovat Euroopan unioni ja erityisesti YK. Ja näillä foorumeilla voidaan olla aktiivisia, Suomi voi näyttäytyä kokoaan suurempana. Meihin katsotaan monelta taholta. Me ollaan onnistuttu monissa asioissa. Jos katsoo meidän koulutusjärjestelmää, jos katsoo sitä, että meidän naisten asema on todellakin aika vahva, niin että täällä 3 tämmöistä pohja-akkaa keskustelee ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Meillä on Norjalla. No, minä sieltä. Mutta meillä on sanamme, sanottava, meillä on näyttöä 100 vuoden historiasta siitä, että miten määrätietoisella yhteiskuntakehityksellä voidaan saada aikaan tulosta. Ja tämä pitää nostaa sinne kansainväliseen yhteisöön. Ne on ihmisten yhteisöjä. Ei ne ole mitään sellaisia kummallisia, vaikka siellä puhutaan englantia ja ruotsia ja ranskaa. Mutta se tapa, jolla tehdään ja nostetaan asioita, niin se on kiinni myös niistä toimijoista. Ja nyt on niin hallituksen taholla kuin myös presidentin taholla tässä suhteessa ollut erittäin hiljasta ja ollut hyvin vaatimatonta nämä ulostulot. Tämän nostaisin, mä käyttäisin kaiken energiaa siihen. Mä oon elämäni tehnyt näiden eteen työtä ja olisin valmis antamaan kaikki energiani 6 vuoden aikana siihen, että Suomi nousee jälleen näkyviin. Tässä, jos ajattelee kysymykseen, että mitä voisi olla toisinta, mikä olisi ollut parempaa, kun muistetaan, kun Niinistö aloitti, niin hän otti kantaa talouteen. Ja oli jotenkin unilukkarina omien sanojensa mukaan sille, että miten Suomen talous menee. Tietysti aikaisemmin valtiovarainministerin tausta oli siihen varmaan niin kuin ihan luonteva. Mutta jotenkin toivoisi, että se talous ei olisi ainoastaan se näkökulma, millä presidentti tulee ulos. Ja sen jälkeen tuli tämmöinen keskustelu syrjäytymisestä, mikä oli, kun mä ajattelin, että nyt on niin kuin semmoinen asia, että kansakuntaa ei jaeta kahtia, ei jaeta niihin, jotka pärjää ja niihin, jotka ei pärjää. Että nyt sen jälkeen siitä ei kuulunut mitään. Ei voi olla niin, että, tai siis en haluaisi semmoista maailmaa, että on joku asia, josta niin kuin käydään niin keskusteluja julkisesti, mikä on presidentin tehtävä, mutta se liipuu ja sitten ei enää nosteta uudelleen tai katsotaan, mitä niillä asioilla oikeasti tapahtuu. Koska nythän sitten kuitenkin on valitettavasti menty toiseen suuntaan joidenkin osalta. Että ihmiset on osa syrjäytynyt entistä enemmän ja meillä on entistä enemmän suurempia ongelmia tämän kotoutumisen ja muiden osalta. Ja näihin asioihin, jos ajattelee Suomen politiikan osalta, mutta toisaalta myöskin ihan samat asiat sen arjen turvallisuuden osalta näkyy sitten tuolla kansainvälisesti. Ja kyllä minun mielestä Tuula mainitsi YK, mutta ihan samalla tavalla tässä Euroopan unionin sisälle on myöskin maita, joiden asioiden osalta kaikki ei mene ihan hyvään suuntaan. Ja sen takia mun mielestä meidän presidentillä olisi myöskin niihin mahdollisuus sanoa Suomen kanta. Kiitos. Nyt tiivistän kaikkia asioita, että tästä työtettä juttuja tähän yhdessäkuuteenkin yhdessäkysymysten osuuteen aikaan. No miten se on pakolaispolitiikka, maahanmuuttopolitiikka? Tällä 6-vuotiskaudelle tarttuu syksyllä 2015 tämä iso muuttoaalto ja tavallaan maahanmuuttokriisi, ainakin Suomen mittakaavassa iso juttu, niin mikä teidän mielipiteenne on, mikä presidentin rooli on tässä kysymyksessä ollut, onko se ollut tyydyttävä vai olisiko se tämä asia pitänyt jotenkin hoitaa paremmin, kun olette huomioon, että kuinka voimakasta yhteiskunnallista keskustelua
ja kiikkeä keskustelua tämä asia ympärillä on käyty. No, kun tämä 15 tämä turvapaikanhakija kriisi Euroopasta käynnistyi, niin sehän koetteli ja ravisutti monia maita. Mä olin heti silloin 15, niin valiokunnan, sosiaali- ja terveysvaliokunnan Saksan oltiin siellä vieraisilla, ja tämä oli keskeinen keskustelun aihe silloin siellä isäntämaan valiokunnan kanssa. Nyt viime keväänä, tai itse asiassa nyt alkukesästä kävimme sitten Kreikassa tutustumassa pakolaisleireihin ja tapasimme siellä ministereitä, kahta ministeriä, keskusteltiin myös tästä turvapaikanhakijakysymyksestä. Täytyy sanoa, että Suomi on hoitanut kyllä tämän vastuun ja kantamisen hyvin, että me ollaan Maltan kanssa ainoita maita, jotka on täytetty nyt tämä lupaus, mikä sovittiin Euroopan unionissa siitä, että miten turvapaikanhakijoita otetaan vastaan sitten sieltä Kreikan leireiltä. Mutta siellä on edelleenkin jumissa 10 000, 60 000 ihmistä. Ja tässä suhteessa Suomen pitää kyllä pitää yllä myös sitä keskustelua, että kaikki maat EU:sta tämän vastuunsa sitten kantavat. Mutta se tapa, millä eduskunnan avajaisistunnossa presidentti Niinistö käsitteli tätä turvapaikanhakijakysymystä, niin se oli 2016 avajaisistunto silloin vuodenvaihteesta, niin se puheenvuoro hämmensi meitä monia, ja itsekin sitä silloin kommentoin, että sananvalinnan tulisi voinut olla parempia. Minun mielestä presidentin tämmöistä rauhallisuutta ja johtajuutta koetellaan juuri niissä tilanteissa, kun on kriisi ja kun kansalaiset hätääntyvät ja tällaiset pelot, varsinkin tämän sosiaalisen median aikakautena, niin tällaisia pelkoja hyödytetään ja lietsotaan hyvin nopeasti. Silloin johtajien pitää pysyä rauhallisina ja tuoda esiin toista näkökulmaa ja olla tasapainottavana tekijänä, eikä mennä siihen mukaan. Ja suomalaiset on kuitenkin ollut hyvin aktiivisia myös auttamaan. Et mielestäni on ollut hienoa nähdä se, miten kansalaisjärjestöt on lähteneet liikkeelle silloin, kun turvapaikanhakijoita tuli. Vapaaehtoisesti lähdettiin tekemään. Itsekin olen yhden järjestön puheenjohtaja ensi- ja turvakotiliitosta, josta ihmiset ihan automaattisesti lähtivät etsimään paikkoja ja vaatteita ja tavaraa ja näille ihmisille, jotka on avun tarpeessa. Eli kyllä mä peräkuuttaisin sitä, että kun ihmisillä on hätä, niin meidän pitää auttaa. Mutta sitten tässä on ollut muita ilmiöitä. Tässä on myös ollut se ilmiö, että tänne tullaan myös, kun ei ole ihan niin hätä. Ja nyt sen kanssa me taiteillaan, että keiden kuuluu palautua takaisin ja keiden ei. Mutta tästäkin mä sanon, että Suomi on kyllä noudattanut tosi ankeita ja tiukkaa linjaa. Olisin toivonut toisenlaista otetta. Mutta tähän peruskysymykseen, että miten presidentti, koska tämä on hyvin vahvasti sitten hallituksen politiikkaa, niin presidentin pitää olla tämmöinen niin kuin kansakuntaan päin sellaista vakautta ja turvallisuutta luova puheissaan ja rakentava. Mutta se on vakava kysymys. Se on luonut pohjaa myös polttoainetta kaiken maailman ääriliikkeille. Ja poliittisesti se on meille kaikille hyvin hankala kysymys koko ajan. Mutta peräänkuulutan kaikkien poliittisten vaikuttajien, hallituksen ministereiden kuin myös tulevista presidentin vaaleista presidenttiehdokkaiden vastuullista suhtautumista tähän asiaan, eikä lietsoa pelkoja ja väärää tietoa. Joo, tässä Suomihan on sitoutunut kansainvälisiin sopimuksiin auttamaan muita maita ja turvapaikkaa tarvitsevia ja hätää kärsiviä ja kriiseissä olevia. Suomi on sitoutunut tähän. Ja tämän olisin ehkä toivonut myöskin sanovan presidentin voimakkaammin. Et Suomi toteuttaa ja noudattaa niitä sitoumuksia, eikä tässä samaisessa äsken mainitussa puheessa rupea arvioimaan, että onko tulevaisuudessa nämä sopimukset tai ihan kohdallaan, vai pitäisikö niitä arvioida uudelleen. Koska se logiikka siitä, että Suomi noudattaa sopimuksia, niin antaa viestiä myöskin muille maille. Ja sitten me voidaan edellyttää sitä muilta mailta, kun me tehdään näin itse. Ja mun mielestä se on niinku tää Suomen linja, mikä toisi presidentille. Sitten toinen näkemys siihen on se, että kun meillä on tää
sisäinen turvallisuus, mihin myös nämä turvapaikanhakijat, hän nimittää sitä maahanmuuttokriisiksi, koska mun mielestä Suomi ei joutunut kriisiin siitä, että tänne tuli 32 500 ihmistä, joista suuri osa on jo palautunut takaisin. Kyllä Suomen 5,4 miljoonan ihmisen sekaan vahtuu väliaikaisesti kyllä. Ja meillä tämä, minkä olisin toivonut, että voisi paremmin ottaa esille, on meidän turvallisuuden PTR, poliisi, tulli, raja, yhteistyö. Ja siihen vielä kaikki kunnat, kuntien sosiaali- ja terveystoimet, kansalaisjärjestöt, päivittäiset kansalaiset, kaikki muut. Eli Suomen yhteiskunta on vahva toimimaan näistäkin kohdista. Myöskin niin, että sitten kun katsotaan, että jollakin ihmiselle ei ole sitä turvan tarvetta, niin se palautusjärjestelmä toimii. Ja sen takia meillä on nyt aika uudenlainen näkemys, että meillä on jonkun verran kuitenkin näitä niin sanottuja paperittomia. Ja nyt me joudutaan tämän pohtimaan uudelleen, ja mä toivon, että päästään eduskunnassa myöskin tähän kysymykseen nyt syksyn aikana. Mutta tämä yleiseen, että Suomi sitoutuu niihin sopimuksiin, jotka se on allekirjoittanut, auttamaan hädässä olevia ihmisiä. Mä et vielä. Ja sitten yleisö kysymys. Maailmassa on tälläkin hetkellä 60 miljoonaa ihmistä, jotka pakenee nälkää, sortoa ja hätää. Eli tämä tilanne ei missään muodon ole ohi sen. Ja tästä tarvitaan koko globaalin yhteisön kaikkien meidän toimia. Itse ajattelen, että itse olisin toivonut Sauli Niinistöltä kahdessa kohtaa toisen tyyppistä toimintaa. Yksi on se, kun hallitus teki erittäin merkittävän kehitysyhteistyöleikkauksen, eli lähes puolitti Suomen kehitysyhteistyömäärärahat. Suomi on aivan väärässä kerhossa kuin mikään muu eurooppalainen, puhumattakaan pohjoismainen valtio. Tässä mielessä itse ajattelen, että se olisi ollut hetki, jolloin presidentti olisi voinut käyttää arvojohtajuutta. Toinen hänen epäonnistunut lausuntonsa liittyy tähän kevääseen, jolloin hän mahdollisesti tahtomattaan tuli leimanneeksi nekin ihmiset, jotka ovat hyvää tarkoittaneet ja halunneet auttaa hädässä olevia ihmisiä ääripäiksi, kun hän käytti tämän puheenvuoron siitä, että meillä on kaksi ääripäätä, ne jotka tahtovat pahaa ja ne jotka tahtovat hyvää, ja vain siinä välillä olevat ovat tolkun ihmisiä. Se ei ollut minusta onnistunut lausunto. Tänä kesänä on noussut keskusteluun myös täällä Suomessa kysymys siitä, että tarvitsisimmeko jonkunnäköisen turvallisuusneuvoston Suomessa. Itse ajattelen, että maailmassa on tällä hetkellä monentyyppisiä uhkia. Kaikki eivät ole puolustukseen liittyviä, vaan osa liittyy juuri ympäristöön tai muihin tekijöihin. Ja en sulkisi tätä automaattisesti pois, koska tämän vuoden 2015 kriisin yhteydessä kävi ilmi esimerkiksi se, että hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisesta valiokunnasta sisäministerillä ei ole sijaa. Ja hän vastaa muun muassa maahanmuutosta, ja silloin on niin kuin vaikea nähdä tällaisessa keskinäisriippuvuuden maailmassa, että miten kykenemme eri tahoilla olevia asioita koordinoimaan, jos meillä ei ole sellaisia yhteisiä pöytiä, joissa niistä vastaavat ihmiset ovat näistä asioista keskustelemassa. Ja sen takia pidänkin tärkeänä, että jatkaisimme keskustelua siitä, että pitäisikö Suomeen synnyttää jonkun tyyppinen turvallisuusneuvosto, jossa tähän liittyvät keskeiset päättäjät pystyisivät käymään tätä vuoropuhelua. Nythän meillä on kansliapäällikkötasolla kuukausittain kokoontuva virkamiehistä koostuva elin, mutta kyllä näen, että tässä muuttuvassa maailmantilanteessa, jossa syntyy monenlaisia turvallisuuskuvia, niin olisi hyvä, että entisestään tiivistäisimme vuoropuhelua. En ainakaan pysty näkemään, että siitä olisi mitään haittaa. Nyt lopuksi muutama minuutti aikaa ja nyt kysymyksiä, ei puheenvuoroja. Kiitos. Ole hyvä. Nimeni on Salla Saarinen ja komppaan vahvasti, mitä Maari puhui tästä Sauli Niinistön tolkun käsitteestä. Itse laittaisin sen turkulaisuuden piikkiin, että joskus tällaista sattuja tapahtuu. Itse olen siis tummaihoisen Valtteri Pojan äiti, ja olisi esittänyt presidenttiehdokkaille kysymyksen, että mitä mieltä olette, että tarvitseeko sua presidenttiehdokkaan olla jatkossa syntyperäinen suomalainen, vai onko minun pojallani mahdollisuus joskus tulla valituksi presidentiksi? Kiitos kysymyksestä, Sirpa, Tuula ja Maarit.
Mutta täytyy myöntää, että se oli eka kerta tämän kesän aikana, kun se tuli esille. Ja mun mielestä se on oikeasti hyvä kysymys, koska arvostaa kyllä sitä kansalaisuutta enemmän kuin yksikölää. Ja voihan olla, että joskus tulevaisuudessa tähän suuntaan mennään. Minusta se on aika erikoista, että esimerkiksi adoptiolaki ei pystyisi nousemaan tämän maan presidentiksi. Että jos haluamme kertoa täällä kaikille täällä asuville lapsille ja nuorille, että myös te voisitte olla täällä presidenttiehdokkaana, niin niihin lapsiin ja nuoriin kuuluvat myös ne, jotka ovat Suomen kansalaisia, ja se minusta pitää riittää. Kyllä on varmasti muita keinoja tarkistaa se, että ovatko päteviä ja hyvin koeteltuja kansalaisia. Kansalaiset äänestää tietenkin presidentistä, mutta kyllä pitää voida olla samat mahdollisuudet kaikilla ihmisillä. Kansalaisuus on tietenkin oltava. Suomen nykyinen perustuslaki on tehty kestämään aikaa, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö sitä aikaa ajoin tarvitsisi tarkastella. Ja terveisiä vaan Valtterille, hieno nuori mies, että jokainen suomalainen tyttö ja poika, jokainen maailman tyttö ja poika, kaikille heille haluamme kaikki mahdollisuudet. Kiitos. Jouko. Joo, kiitos Jouko. En pidä puheenvuoroa kysyn pakotteesta, mutta kuitenkin on sanottu sen verran, että on tämä hienoa, että me ollaan etuoikeutettu maa, että meillä käy näin lepposaa keskustelua hyvistä arvoista, ja mä veikkaan, että vaalitaistelut on aika hyvä, kun maailmahan on muuta aika sekä, kun mietitään Aasiaa lähinnä, niin se on valtavat jännitteet. Ja tähän liittyy, että jännitteiden laskemisen, kun pakotteesta te tuitte tuosta EU-pakotteita, mä oon niin hyvä kriittinen, mutta nythän me ollaan ajautumassa selvästi kauppasodan kierteiden maailmasta, joka tulee tuomaan lisää jännitteitä. Meillä nyt on hieman telakan rahaliikennettä on häiritty, yhtä sanotaan kuin menee. Jouko, nyt se kysymys. Kysymys on se, että eikö Suomen pitäisi toimia yhdessä Saksan kanssa tämä pakotekierre lakkaa, kun esimerkiksi meidän Fortumi on investoinut 5 miljardia Venäjälle, tuhannet venäläiset työskentelee siellä talous- ja yhteistyöllä, joka on demokratiikalla arvoa edellytkin, että kai te toimitte siihen suuntaan, että pakotekierre katkeaa maailmasta, Saksan kanssa löytyy yhteistyöllä. Kysymys, Maarit, Tuula ja Sirpa. Kyllä Suomen viisaus on ollut se, että on tehty yhteistyötä paitsi Saksan kanssa, niin myös kaikkien muiden kanssa. En edusta sellaista ajattelua, että Suomi liittoutuisi Saksan kanssa tässä, vaan että eurooppalaisilla foorumeilla käymme keskustelua kaikkien kanssa. On kaikkien yhteinen intressi toimia mahdollisimman rajattomassa maailmassa. Ihan samalla tavalla ajattelen, että kaikkien intressi on se, että kauppaa voidaan käydä ja sitten meillä on erikseen olemassa regulaatio, että se on myös säällistä. Ja että kaikki palaa samoilla säännöillä, mutta kenenkään etu ei ole tällainen tilanne, johon ollaan, olet aivan oikeasti joukko, että ollaan ajautumassa tällaiseen kauppasotatilanteeseen. Kyllä Euroopan unioni varmasti käy myös nyt Yhdysvaltojen kanssa keskustelua tästä uudesta muodostuneesta tilanteesta, ja siinä tietysti Suomella on myös omia intressejä ajettavana, mutta yhteistyössä. Joo, tähän aiheeseen jo viitasinkin tosi hyvä. Mun mielestä se pelikenttä on nyt niin, että Suomi pitää olla aktiivinen tässä Euroopan unionissa, jonka Euroopan unioni kokonaisuudessa käy Yhdysvaltojen kanssa keskustelua. Ja tämä on mun mielestä se liittymällä, jotta ei näihin kohtuuttomiin tilanteisiin, jotka ei Yhdysvaltojen välttämättä liikuttaa energian osalta, mutta liikuttaa aika monta Euroopan maata joukossa. Ja teillä kysymys, olkaa hyvä. Erkki Niskanen, Helsingin yliopiston pitkäaikainen professori. Olen hyvin vanha, niin kuin näette. Seurasin vuonna 1937 presidentinvaalia äitinen luokassa, ja silloin hän presidentiksi valittiin Kyösti Kallio, vaikka hänellä oli vain 37 valitsijamiestä 300. Ja kun tuli hämminkiä, niin äitinen sanoi, että Jumala johdattaa Suomen kansaa, niin että kansa valitsee sellaiset valtiot, jotka johtaa Suomen kanssa onne ja menestykset. Näin tapahtui. Nyt kysyn kysymyksen. Entisen perustuslain ja nykyisen perustuslain kohdalla keskustelua herättänyt kysymys on se, kuinka presidentti käyttää valtaoikeuksiaan sisäpolitiikassa. Kysyn, kuinka presidenttinä käytätte valtaoikeuksiaan sisäpolitiikkaan. Kiitos. Kiitos. Maarit, Tuula, Sirpa. Kyllä minun mielestäni presidentin sisäpoliittinen valtaoikeus liittyy tähän arvojohtajuuteen, mutta näen yhden valtaoikeuskysymyksen, jonka haluan nostaa keskusteluun, ja se on se, että en pitänyt järkevänä sitä
aikanaan porvarihallituksen pääministeri Matti Vanhasen vuoden 2009 diktaatio, joka johti siihen, että Suomen presidentiltä tietyllä tavalla leikattiin ulkopoliittisia siipiä, eikä presidentti enää ole voinut osallistua EU-kokouksiin. Näin esimerkiksi EU:n ja kolmansien maiden latinalaisen Amerikan, Afrikan, Aasian kanssa käytävissä kokouksissa antaisi pienelle maalle lisäarvoa, että presidentti voisi myös olla niissä keskusteluissa ja verkostoissa mukana. Kiitos. Tuo. Nämä valtaoikeudet, niin kuin professori totesi, niin määritellään perustuslaista ja niiden mukaan täytyy mennä. Eli katson niin, että silloin kun on kysymys siitä, että säädetään lakeja, hallitus tekee esityksiä lainsäädännöksi, niin siinä vaiheessa ei presidentin ole tilaisuus niihin puuttua. Mutta sitten kun lait hyväksytään, niin hän voi myös puukstaaminsa sinne laittaa. Eli jättää myös, jos se presidentin mukaan koskettaa esimerkiksi kansalaisten perusoikeuksia. Ja tätä joskus on tapahtunut. Eli kyllä presidentin valtaoikeudet liittyy ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan ja presidentti johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa yhteistyössä valtioneuvoston kanssa ja se on se keskeinen pelikenttä. Mutta kuten sanottu, niin näiden lakien lisäksi presidentti on arvojohtaja ja mielipiteen vaikuttaja. Siinä on se foorumi. Sirpa. Suurimmista tehtävistä on erityisellä puolustuspolitiikkaa, mutta suurin tehtävä. Sen lisäksi näitä jotkut haluaa arvioida uudelleen näitä nimitysmahdollisuuksia ja armahdusmahdollisuuksia näiden lainsäädännön ja muiden osalta. Ja vaikutukset tähdellä näitä viime aikoina, että niihin olisi mukavaa tehdä muutoksia. Se, että ulko- ja turvallisuuspoliittinen ministerivaliokunta on se, joka käsittelee suomalaisesta ulkovaliokunta, ja kiitoksia. Ja viimeinen kysymys tälle iltapäivälle. Rouva, olkaa hyvä. Mä olen Oiri Leppalan täältä Helsingistä ja kysyisin, että jos sinut Maarit tai sinut Tuula tai sinut Sirpa valitaan Suomen presidentiksi, niin oletteko ehtineet keskustella kotona keittiöpöydän ääressä, että miten teidän puolisonne mahdollisesti sitten toimisi siinä tavallaan presidentin puolisona? Ja miten te näette tämän, että mikä on tässä demariliikkeessä vähän vinoutunut, kun kukaan mies demari niin ei lähde puolueen presidentti vaan ehdokkaaksi. Ja itse pidän istuvaa tasavallan presidenttiä Sauli Niinistöä asiantuntevana presidenttinä ja toivon hänen jatkavan ja myös arvostan hänen puolisoaan rouva Jenni Haukiota erinomaisena suomen kielen viljelijänä. Kiitos kysymyksestä ja nyt Sirpa, Tuula, Maarit. Kiitoksia, että keskusteltiin tämä asia, että oletko ehdokkaana, annako niitä käyttöön sillä kohtaa siellä kiintiöpöydän äänestä. Ja tähän mennessä, niin kuin tässäkin tapauksessa, meillä on mieltä, että se on sinun kannattelut, että seuraa kyllä mukana kaikki niihin tilaisuuksiin ja tapaamisiin, mihinkä on tarpeellista. Kiitos. Minun Janneni ei hurraata huutanut, kun kuulin, että asetun ehdokkaaksi, mutta sen jälkeen olen oppinut varmaan toteamaan, että mä teen kuitenkin niin kuin mä haluan. Mutta olen tämmöinen 60-luvulla syntynyt sen verran moderni nainen, että mä en katso sitä puolison roolia mitenkään tärkeänä. Musta suomalainen yhteiskunta on siinä mielessä aika fiksu, että on antanut myös Jenni Haukio olla aika rauhassa ja näin. Minä toivon, että myös jatkossa on, kuka presidentiksi valitaankin, että puoliso on puoliso ja se, joka on siinä virassa, niin hän sen virkansa hoitaa. Mutta on hienoa tietysti, että on rinnalla ihminen, johon voi luottaa ja joka tukee kaikista käänteistä. Kiitos. Kiitos. Kyllä minäkin olen käynyt puolisoni kanssa keittiön pöydän ääressä sen keskustelun, enkä taida referoida sitä tästä.
mutta ajattelen niin, että meillä on ollut Suomessa erilaisia käytäntöjä ja aivan varmasti riippumatta siitä, kuka tulee presidentiksi valittua, niin suomalaiset on sillä tavalla pragmaattisia. Meillä on ollut käytäntöjä, että on ollut päätoimisia presidentin puolisoita, mutta myös niin, että presidenttien puolisot ovat itse tehneet omaa uraansa, enkä ole huomannut, että kenellään olisi ollut mitään ongelmia kummankaan vaihtoehdon kanssa. Kiitos paljon. Kiitos keskustelijoille. Olette ihania, hyviä, kaikkea muuta. Kiitos yleisölle ja tämä tarinahan jatkuu seuraavissa tilaisuuksissa. Ja SDP-jäsenet äänestää elokuussa. Ja sitten syyskuun alkupuolella yksi meistä kolmesta jatkaa sitten vielä syksy ja talven näistä presidenttikuvioista ja mahdollisesti vielä pitää. Kiitos.